No niin, nyt oltais menossa tonne JT-laite. Siellä on Ylistarossa, niin niillä on moottoripyöriä ja fiksus autohuoltoa ynnä muuta. Niin mennään kattoo, mitä sieltä löytyy. Ja onko Janne itse paikalla, niin toivotaan, että on. Katsotaan, mitä kaikkea me täältä löydetään. Löydetäänkö löydetään? Täällä justiin puhuttiin, että kun nuorena poikana tuli mopoilla kohellettua, niin Jannepa teki tästä ammatin itselleen. Eli hotmotor.fi löytyy. Täältä löytyy vaikka mitä. Siellähän se isäntä itse on. Niin mä kaivan rollan tosta, että pääsee pihalle, niin katsellaan. No niin, terve! Nyt ollaan täällä pihalla päästy. Ja siinä on lapsuuden kaveri Janne Taka. Ollaan ennenkin käyty ja tää JT-laite hotmotorshop.fi löytyy ja tuolla on muuta. Ja kerroksä tästä pyörästä, mikä on hauska juttu? Kun me ollaan itse Hämeenlinnan kupeesta Turengista, niin... Joo, tässä kävi nyt jännä yhteensattumaa, että Hämeenlinnassa tuli asiakas tänä aamuna vaihtamaan pyörää, ilmoitti vaan aamulla sähköpostilla, että hän hyppää pyörän selkään nyt ja tulee vaihtamaan sen. Ja tässä tehtiin paperit sitten valmiiksi ja se lähti tästä noin varmaan puolisen tuntia sitten, niin sitten te tulitte tähän niin sanoen. Joo. Reija jotain tuttuja. Niin, Reija entisen työkaverin pyörä, tämmönen Tonni Kustanen GT. Joo, se onkin hyvä nyt laittaa Facebookiin kuvan sitten sille, että tällaisen vieressä seistään, niin siinä on kyllä oh. Tämä on justiin näitä hauskoja sattumuksia, miten voi olla, että Reijan vanha työkaveri ja se tulee vaihtelemaan tänne. Mun piti tuoda se yksi valokuva, missä on sinä, minä ja Tomi ollaan ihan meidän mökillä 88 vuonna. Mopojen päällä? Niin. Joo, mulla on se Joonan puhelimista kyllä. Joo, niin se on hauska kuva. Niin. Mut unohtui se sitten tossa kiireessä. Niin. Joo. Siinä. Voitais katsoa kohta lisää noista moottoripyöristä tossa sisällä vaikka, niin, kun ne kiinnostaa meikäläistä aina. Vaikka nykyään vähempi pyöräily kyllä. On siitä nyt muutama vuosi. Katoppas, nyt on hyvä säkä, sieltä tulee näköjään yksi asiakas käymään just. Okei. Okay. Ja silloin kans Pemarin pyörän näyttö. Joo, osti meiltä tämän pyörän tästä annoin. Joo. On tehnyt siitä tuollaisen oman näköisen, se on vähän niin. Sitä. Joo, siellä on tavaratilaa sun muuta, on paljon ja päheen näköinen. Siinä. Terve. Hyvää päivää. Saako kuvata mun kanavalle? Ja turista hetke. Siinä on kyllä hyvännäköinen pyörä. Musiikki soi niin lujaa. Niin, saako kuvata mun kanavalle hetkeä ja turista sun kanssa? Joo, kiitos. Mä oon Peltomäen Rane eli Tupe Keijo, Janne lapsuuden kavereitani. Aivan. Sulla on tommonen pyörä. Joo. Mikäs tää sitten on Pemarin? Se on... Pemari 1250. Joo. Tähän mennessä viimeisin malli. Joo, joo. Tätä mallia. Joo. Siellä on tavaratilaa paljon ja kaikkea. Täällä voi mennä metsään ja tulla metsästä poiskin. Joo, mä oon ajellut nyt paljon metsäautoteitä, kun ei ole päässyt mihinkään muualle. Joo. Mä oon ennen ajanut puutavaraa, niin mä oon niitä nyt kierrellyt. Joo, joo. No itse kanssa ajanut raskasta kalustoa tai maarakennuskoneita koko ikäni melkein. Hei, muuten. Heikki on ajanut niitä rautapelisautoja. Kerropas minulle vähän, mikä ennätys on. Niin. 10 000 mailia 10 vuorokaudessa. Se on aika paljon ja vähän päälle. Niin, 10 eri maata tuli Euroopassa käytetty. Joo. Niitähän on justi, että eikö siinä ole, että se aika ja kilometrimäärä. Ja vuorokaudessa pitää päästä se 1000 mailia. Joo, se on kyllä aika kovaa, mitä... On niitä Suomessakin, kun ne on tehnyt niitä pienempiä, kun eikö niitä ole jotain useampia? Joo, 1000 mailia vuorokausi semmoisia. Joo.
Se on kyllä. Nyt ollaan lähdössä tota keskiviikkona vaimon kanssa Nordkappiin. Joo. Mutta just äsken tuli radiosta, että kun Norja on aukaisu rajansa, niin siellä on niin paljon henkilöautoja nyt, jotta joo. On tuntien jonotus. Varmasti. Mutta pyörällä pääsee sieltä sivusta varmaan. Niin. Se on hyvä. Hyvin tuossa on ainakin noita just niin sanottua kaatumarautoja, no. Ne suojaa hyvin. Vaimo just kysyi, että mitä sinne saa ottaa joukkoon, niin mä veisin nyt tämän isomman laukun. Tuohon pitää sopia sun tavan. Joo. Että tukan kuivaajat niin. Ja mikrot jää kotiin. Sulla näkyy kameran jalustaa siinä laatikossa. Joo, silloin, aina silloin tällöin kuvaan itse. Joo. Se on ihan kivaa hommaa. Tässä niin pitää itse ottaa juomaa välillä, kun suu kuivuu. Niin. Mitä tää... näytti 29 lämmintä, tuosta mä tulin? Joo, tää on. Me ollaan juu Jannenkaan ihan tota pikkupojasta asti menty mopoilla ja autoilla tohellettu. Joo, mä oon Jannelta ostanut tämä on 7. pyörä. Joo. Yhtäkään pyörää en oo koeajaja, mä oon aina halunnut lähteä omalla pyörällä täältä ovesta. Niin juu, totta. Että mikä siinä, kun on tuttu hyvä paikka, niin voi ostaa niin, no, ihan joo. Minkä vaan, niin homma toimii. Kyllä. Että näitä on hienoja pelejä. Tuolla on sisällä niitä lisää, mun serkkupoika höpöttää siellä, minkä kerkee, niin siitä, niin. Mitä sä oot itse ollut mieltä, että täältä varmaan saa kaiken palvelun, mitä tarvii? Ei tarvitse lähteä meiltä edemmästä alaa. Niin. Joo. Niin se on, et sä asut jossain tässä itse niin Ylistaroon ihan kuin... Mä oon tossa, ei oo 10 kilometriä varmaan. Joo. Mä käyn tässä viikoittain päivittämässä varastua. Joo, se on hyvä. Me oltiin aina tossa Pouttulossa, meillä oli se mökki silloin, niin. Ja kun meitä oli 5 samanimisiä peräkkäin siinä, niin silloin tuli kersana mopoltua aika paljon ja vähän päälle. Joo. Mutta jos me jatketaan juttua kohtua sisällä, katsotaan mitä kivaa löydetään sieltä, niin katsotaan siellä. Jep. No niin, mennään katsomaan tätä sitten fiksuksen autopuolta, kun täällä on uudet tilat. Onpa päheen näköistä, niin lattiot on meikäläisen mieleen. Niin nämä on ihan uudet tilat, näin joku vielä kun mä viimeksi kerin. Joo, tämä on tuota, saatiin valmiiksi tämä periaatteessa niin kuin, tammi-helmikuun vaihteessa, eli lattia pinnoitettiin silloin. Ja joo. Sitten kun tämä on fiksus ketjuun kuuluva tämä liike, niin pantiin keltainen lattia, ja täällä pitäisi olla hyvä sinistä hiötterilattiassa, mutta joo. Tämä on vähän tehty niin fiksuksen väreihin. Tämä on niin sellainen tilanne tosiaan, että tämä on niin seinät ja kiinteistö on niin monia tälle uudelle firmalle sitten tämän kiinteistön hommasin. Tässä toimii uusi firma tosiaan ja töitä tuntuu olevan, mitä olen ymmärtänyt, niin aika paljon. Että kahta tuota asentajaa tällä hetkellä haetaan tänne, että jos on joku täältä päin ja haluaisi tuota asennushommiin, niin ei muuta kuin tänne vaan katsomaan ja kyselemään ja kertomaan ajatuksia. Ja tästähän on justiin täällä meille lasinpehmeistä, että kato Apple. Justiin kun sanoit, että se maistuu niin tinneriltä, kun sitä pesee lasia niin suussa, niin tämähän on, tämä ostaa tuommoista mahtavaa sitten. Kuinka tuota niin, sä et oppinut sitten lasia pesemään, jos se jotenkin sun kautta vielä? No se melkein, kun tuolla rinterillä vetää, kun sivulasia aina auki, niin se on siellä sisälläkin, niin se maistuu todellakin. Ja kun mulla on ilmastointimalli ja ilmaa sisällä näin. Koko matkan 300 kilsaa se sivulasi auki. Ja sen huomaa, että on ruskettunut, mutta toinen puoli vaan. Tää on tää rahtarisynkroni. Se on kuin Michael Jacksonin toivo. Mutta tällainen tila on niin vastaanottotila, niin mennään tuohon Korjan puolelle. Niin joo, mutta tuossa on ikkuna, niin näkee, että pääsee yksinään. Niin, mennään tuossa ovesta sinne läpi. Mennään metsään elänä, niin mä hyökkään perässä. Muuten tietää, tuleeko mikä usko täällä muuta.
Joo, täällä on sama väri ja tästä justiin lähti auto pois, että on vähän siivous vielä kesken tuosta. Ja tuossa on tosiaan sen verran vielä kesken nämä, että siinä on jarrydynamometri ja tuo monttu, niin siihen tulisi sitten nosturi ja se olisi tarkoitus hakea siihen autokatsastuslinjan luvan. Joo. Se olisikin hyvä täällä pystyisi katsastamaan autot samalla aikaa seinällä. Joo. Aikana muuten on silloin valmis, mutta tällä viikolla on niin tarkoitus tämmöisen silmaston laajaa. Joo. No eikä täällä mikään ole niin paha, kun täällä on hyvin tilaa. Ja niin, että täällä on ilmaa, niin täällä on tuo koneellinen ilmapaikka, niin tuo on aina rajoitus niin se ei ole. On, ja sitten on noin että menee pakokaasut, että ei tarvitse olla sillä, että silmiä kiireetään niin kuin itse. Joo. Ja tämä on tätä nykyajan nosturihomminen, nämä on päteviä. Tässä tulee ehkä vastaan tämä lattian sävy, että joka kerta kun auton ajaa pois, niin sitten aletaan niin tilanne siirtoa. Sulla on vähän paremmat nämä kaksi pilari, kun sulla on 5 tonnia per pilari, kun ja mulla on 28. Tuolla saa sprintteen ylös, että se on tarkoituksella vähän suurempi. Joo, ja tuolta pääsee toiselle. Joo, mennään. Sitten. Niin sanotusti vanhalle puolelle. Mä rullaan tää kumpun rakkukkeelle. Tässä on Joonas tosiaan. Mä olen Janne Vapsuuden kavereita, eli tupekki ei oo YouTubesta. Tulin katselemaan näitä uusia, kun vuosi sitten ei ollut tätä. Niin. Hienot on tilat sulla tehdä täällä töitä. No, tää on kuuma tilli. On siis. Niin kun sulla on tässäkin, tämähän oli silloin tää. Tämä oli silloin tää. Vähän tätähän mä silloin ihailin jo, mutta tuo on ihan kun katsoo tonne, niin ihan kuin eri planeetalta. Mutta se on hienoa, että on kunnon tila, ja sitten nuo moottoripyörät saa tuolla pysyä siinä kun tekee ja asentaa, niin se on sitten. Joo. Justiin. Sulla on kunnon ruuvikompurakin tuolla. Joo, tuolla on silloin, jos sä kävit täällä, niin justiin tuolla saat sen yhtä asti kuin. Joo, se on jännä juttu, ne ei ole iso kokoinen, mutta sieltä löytyy eikä huuda sen niin kuulu. Joo, tässä on kyllä sellainen niin kuin tällä hiekkalaatikolla sellainen sopujuttu, että me on nyt periaatteessa on vuokrannut niin tästä on vuokrannut tuonne päin, niin tuonne korjaamaan, mutta silti tuolta niin on omiin vehkeisiin käyttöoikeuksille nosturille, että olisi tuomastutinut kimpanosturille. Joo, tehdään vähän. Yhteistyöavaantusopimus silloinhan se on. Niin, se on vähän niin kuin pingin syveistä, niin kaikki voi. Niin. Tässä on kuitenkin vielä se, että me on vielä paljon tavaraa on niin laittamatta oikeisiin paikkoihin, mutta pikkuhiljaa on tässä asettunut, jos saadaan tuo nosturi tuonne, niin sitten onkin. Sitten onkin suursiivous ja sitten tuota ne avajaiset. Joo, tuossa just näki, että mitä autokorjaus on, että oli läppäri ja kaiken näköistä mööpeliä, mitkä laitetaan OPD-pistokkeeseen ja naputellaan ja katsotaan. Joo. Se on sitä. Joo, ja tuossa vielä tosiaan tuo ilmastointilaisen, niin se on hurannut nyt kyllä, tai ilmastointin niin. Täyttölaite tai huoltolaisen, niin se on kahdelle aineelle vielä, niin se on. Joo. Kurrannut aika paljon. Vanhalle ja uudelle. Niin. Varmasti on täyttöä ja tarkistuksia. On. Kyllä. Ja tästä me päästään nyt sinne moottoripyörään. Tässä me päästään takaisin sinne, missä tultiin. Niin. Ei. Kun ajateltiin, että tiedetään ulkokautta, niin tiedämme näin. Kun hajoaa sinun suoraan. Niin, ajattelin sitä liikuntaa. Mutta on sillä lailla, että vuodessa taas paljon niin eteenpäin mennyt tuolle kunnolla. Joo. Tuolla on hieno, toi on niinku mun tyyliä toi. Joo. Mistä mä tykkäisin. Joo, se on 1700 kuvia, niin tuli vaihdossa justiin. Joo. Tuossa tuli muuten tommonen, kun halpoja pyöriä kysyli, niin joo. Tuo punainen tuossa, niin tonninen CPR. Joo. Ja 1190, mä laitan sitä pyynniksiä, siinä on jo monta puhelinta, että on tullut, mutta joo. Vielä se on siinä.
Laukuilla ja kaikilla. Niin. Se ei ole kyllä paha hinta. Ei, se on valmis paha. Mutta tänä päivänä mun selkäni ei pysty oikein noilla ajaa tällä ainoastaan. Joo. Kustomityylillä. Joo, sä oot sellainen pitkä, niin siinä on se, mitä olla vähän sellainen pyörinen. Tai en mä niin pitkä, en ole kuin 1,91 m. Että... No 20 senttiä pitää kuin minä. Niin. Mun kaveri on 2,07 m, 2,06 m. Niin se on vähän hyvä, kun tähän keunkin kippukippoon. Täällä on kyllä... Ja edelleen sulla on kaikki, löytyy tarviketta paljon kaiken näköistä. Joo, löytyy tarviketta, mutta nuo on määrätty pyörämerkkiin, Colting ja Hondahan nuo tarvikkeet. Ja siinä on tikut vuoden aikana nyt lyhentynyt, siis vähentynyt, että varmaan puolet enää jäljellä, mitä oli. Joo, mutta ja on sulla tuolla noita laseja. Suurilaseja on sitten kyllä joo. Niin, että niitä on. Niitä on varmaan se 600 lasia tuolla yläkerrassa. Kyllä niitä melkein päivittäin laitetaan postipakettiin. Joo. Harvemmin näkee noita, että on tyhjiä pahvilaatikoita tuolla, että mitä on. Joo. Mutta toi on just hyvä. Oli pakko tuolta tuohon kuulelokin omaan, niin on niin kuin oikein. On oikeat laatikot. Niin. Onhan sit, kun ne lähettää kunnolla, että ne menee ehjänä. Ja... Kyllä. Ei sitä enää vanhaa tuolla haeta S-Marketin takapihalta. Joo, kyllä ne on niitä muutama mennyt vuosien aikana rikki, mutta se, että se on opettanut, kun ne parataan ja päällä. Siis ne on rikkissä sitä kautta, kun ne tulee Euroopassa tänne. Niin. Saanko mä rätä sen mun juomasi? Joo. Minkä sintainen tämmönen pyörä? Tää on 10 km pyörä. Mutta eihän tää kovin vanha. Tuotta 10 vuotta vanha. Meidän vaunu on 31 vuotta. Niin, ja tämä että näähän on liian uusia, mutta meikään en mistä puhu. Ihan Interi 2002-2003. Jalassa 500 tonnia aikaa, se on vähän aikaa. Ja hyvin jaksaa mennä tuota kärryn perässä, kun siellä on 190 heppaa 550 nyttonia. Ja uuden 6-luvinen vaihelaatus, kun jaettomi karkaksi. Siinä vaan rajoittaa ja sitten lyö siihen 90 siitä. Joo. Onko sulla mitään muuta mielenkiintoista pyörää tällä puolella? Kyllähän tässä kaikenlaisia tietysti on. Niin, sulla on top-vinneitä ollut kanssa aika kauan kokeilla. On, näistä on ollut kaikenlaisia. Tässä on kaksi sellaista niin sanottua parasta mallia. Nämä on ihan automaattivaihteinen ja airbagit löytyy ja pakit ja karjot ja vakionopeussäätimet. Apista saa säätää alustaa ja kaikki mahdollista. No. Ja siellä on pöydän takana sitten Markus, joka on... Morjesta! Siitä onkin taas vuosi, kun ollaan nähty viimeksi. Joo. Ja hienosti tuli Pohjanmaan rallista pytty. Ei ollut muita lähtiöitä. Niin, mutta kuitenkin se, että... Kovia aikoja sä vedit. Siinä näki, että veskejä on ainakin keskis. Niin. Pitkä kisa, 2 päivää. Joo. Ei siinä niin, Markus on tota Janne poikapuolella ja sitten tota Aleksi on vaan sitten harmi, että se on mummolassa nyt sitten vaihto mummon jäätelöihin tää Etelä-Pohjanmaan kauneuden, niin eikö se siellä, mikä tää oli tää, missä Kimmokin asui siellä? Joo, Pertunmaalla, niin siellä Aleksi on tuota niin, siellä on 2 serkkupoikaa siellä, joo. Pikkasen nuorempia kuin Aleksi, niin tuota... Ne on siellä nyt niin kuin tekevät sillä lailla, että yksi käy aina ruinaamassa jäätelö ja sitten kun on syöty, niin mennään seuraavaan. Joo. Eli se on just mitä me tehtiin, tuota, Tomi ja minä ja sinä, niin tehtiin silloin kersana tuossa. Joo. Että sitä pölyheltiin, että mentiin aina tuvasta toiseen. Ja... Joo, mutta tuota niin, Aleksille terveisiä tämän videon kautta, niin kesätyöt jatkuu. Niin, ja sano tuolle isäukolle, että nyt hyppää autoa ja sinne meille, mennään siellä magneettikalastaa, kun et nyt päässyt. Siellä on hyviä paikkoja ja muutenkin meille saa tulla sitten. Et sanot vanhuksille, että nyt mennään. Joo, eikä mä joskus käy. Juu. Että se oli hyvä silloin, kun... Mä taisin olla vielä nukkumassa silloin kerran, kun sä olit pyörää hakemassa, kun sä tulit, että et ollut Reijaa vielä tavannut, kun että kysyit mua, niin Reijalle. Joo, tulee ja kysyy. Kyllä oli vähän niin kuin, että
hetkinen, kun ei osannut kuvia nähnyt, mutta ei osannut äkkiseltä yhdistää. Joo. Että... Ja mä muistan, kun mä kysyin, että missä on taiteilija Peltomäki. Mm. Niin. Kuka? Niin, just niin kuin meikäläinen näitä YouTube-juttuja. Sitten oli sen verran luotettava kaveri, että uskaa sen laskea sisään. Niin. Mutta olihan se, kun aamulla herättiin tuolla kämpinkipaikalla Parkanossa, niin oli eräs toinen tupekollega Vuopa Vain. Niin oli siellä odottamassa, että me tullaan vaunusta näkösälle, että uskaltaa tulla kysyä, että saako häiritä. Ne oli mukava tavata sinne ja aina saa tulla juttelemaan, jos jossain näkee. Tuossa muuten kuvattiinkohan silloin joskus, kun kävit, niin noita vanhoja kuvia tuosta liiketilasta. Niin, näyttää niitä nytten. Kuinka on vuosien mittaan. Ja kun ajattelee siellä kotitallissa aloitettiin, siellä munkin mopo korjattiin joskus. Niin on. On siinä. Siinä näkee kehityksen. Joo, mutta yksi kuva vielä pitäisi ottaa tuohon kun on halli laajennettu ja asfaltti vedetty pihaan. Joo. Se on hauska katsoa, kun mun isän vainaa, niin se on isän kanssa, niin ne kanssa pölöhöili nuorempana silloin. Ja me jatkettiin 80-luvulla sitä ja joo. Tällainen. Onko sulla tällainen? Mikä? Tämä on tämä peitti lähtenyt tästä pois. Ei joo. Toi on muuta. Plus. Niin, toihan on kätevä tollain saa seinästä suoraan. Joo, siellä on kuorma akku, tai se on iso paketteinen akku. Joo, mulla on itse asiassa yksi vanha iso akku, niin pitäisi laittaa siihen nosturin viereen. Ja mulla on pitkä kaapeli, niin se olisi just sillä, että ei tarvitse aina vetää boosteria päälle. Niin se, niin otan välillä itse tämän, kun rouvan kädet meinaa puutuu. Ja tää on motokutsi. Mä katselen, että pähen näköinen laite tääkin. Tämä on tällainen erikoinen lypsyjohtari. Joo. Se on mielenkiintoisen näköinen. Italialaista. Joo. Kauneu. Joo, ja niinkin huono etujarru kuin Trempo lukee, että niinhän ne niitä laittaa melkein jokaiseen, mihin haluaa, että ne pysähtyy, niin onne ja 2010, tonni 2000. Joo. Kartaaniveto. Paljonko tämmöitteessä on löylyä? En tuosta en tiedä, mutta veikkaan tästä koneesta, että siinä on 80-90 jotain. Niin ja sit on V-koneella, niin hän on nyyttöneitä. Niin... Joo, ja tehopaka putki laitettu, joku ihan oikein alkuperäinen moto. Joo. Aivan. On se semmoista, juu. Mä laitan tuon juoman pois, mutta jotta ei tule liian pitkään, että jaksatte katsoa, niin mä lopettelen tämän videon tähän. Me puhutaan Jannen kanssa, että mitä keksitään tässä tulevaisuudessa. Ja tollaan, tää on niin hieno, kun se on vähän kuin kotijut tulis, kun tulee tänne Ylistaroon. Ja toi on nyt hyvä, että on toi uusi fiksuksen juttu täällä ja päästä autot laittaa tulevaisuudessa, jos pääsi katsastaa autokin. Niin. Ja edelleen korvat hörölle, jos on pari asentajaa, kuka haluaisi, niin tulla juttu sille. Niin. Kattelemaan, mutta tärkeä juttu. Kiitos, että katsoit videon ja tollaan. Ja vielä se vielä tärkeämpi juttu, niin muistakaa pitää itsestään ja toistanne huolta. Moikka moi!